Morjesta. Nyt on tarkoitus käydä teille läpi aivan vuoden 2024 kalastuslehden uutuusjikit vähän tarkemmin. Ja pyydän ensin anteeksi, että siellä meni yhdet jikit tuossa lehdessä niin väärinpäin, mutta korjaan sen tässä nyt ja seuraavaan lehteen toivon, että saadaan korjaus. Mutta lähdetäänpä liikkeelle ihan aktiiviuiton jikeistä, mitä uutuuksia sinne on tullut. Eli Savakelta on tullut 3 erilaista tyyppiä. Eli tämmönen Savage Cobster Shady 9 senttinen on jännän näköinen, tommonen pohjakalan näköinen. Ja odotan pohjakala-jikaukselta paljon tällä jikillä. Sitten löytyy tämmönen Fat Minnow 9 senttinen, hyvin luonnonmukaisia värejä tästä löytyy. On tehokas peli. Todennäköisesti. Ja sitten on ihan tämmönen kapealinjainen malli. Eli Grafton Bleakki 8,5 senttisenä. Et ihan mielenkiintoisia uutuuksia. Ja tässä nyt sitten Finn Custom Lurekselta on 3 erilaista kokoa. Eli siinä on tommonen pienempi 10 senttinen malli. On ihan persoonallisia hienoja värejä lapiopyrstössä. Kannattaa hyvin varustetuista kaupoistakin kysellä. Siinä on toi keskikoko, mielenkiintoinen peli ja uinti on jännä houkutteleva. Toi lapio tekee hienoa liikettä. Sitten on toinen paikkoko, eli 16 senttinen. Mutta ihan toimiva kuhallekin, kun vähän isompi kuha tulee. Siellä on hieno uritus tuolla. Et jos haluaa rikikoukunkin tonne, niin on hieno peli. No sitten Orca Shadyssä, eli Orcan Shadyssä on tullut 3 uutta väriä ja muutenkin Rutleksella on tullut 3 uutta väriä näihin Orcan Rutles-jikeihin. Ja Paddletailillä on 10 senttinen uutuus, se on ihan uutuus jiki. Samoin kuin on Paddletail 7 senttinen, siinäkin on ihan uutta. Ihan sitä perusvarmaa kauraa. Ja jos sitten mennään Illeksi-jikeihin. Eli Illeksillä on sitten Fat Shady, tommonen vähän tukevampi. Siinä on aika hyvä potku tuossa jikihännässä. Ja sitten on Slim Shadyjä, on 2 eri mallia. Eli se on pikkusen kapealinjaisempi jiki, mutta kehotan kokeilemaan. Varmasti kuhalle toimii. Ja siinä on se pienempi malli. Tuossa näitä värejä on monenlaisia. Sitten löytyy tämmönen Finesse-mallinen Illeksi-jiki. Se on jännä, siellä on tommonen sydämen muotoinen peräosa. Ja tää tekee sille sellaisen uinnen, että se on hyvin rauhallinen tuo veessä. Eli uskoakseni, ja on tuossa nyt kokeiltu, niin kylmässä veessä. Ihan mielenkiintoinen. Tuossa on pienempi malli siitä. No sitten mennään semmoiseen jikityyppiin kuin Demon Custom Baits. Eli tulee nyt näitä oikeita kokoja. Eli siellä on tommonen isompi malli, käy isommalle kuhalle hienosti. On hienosti viimeistelty. Jikimalli kannattaa ottaa kokeiluun. Löytyy hyvin varustetuista ja sitten heidän omilta sivuiltaan. Ja sitten löytyy tommonen keskikoko. Tää on vähän 20 senttinen jiki. On toimiva peli. Ja sitten ahvenellekin vielä tommonen 10 senttinen. On mielenkiintoinen kokeilemisen arvoinen. Sitten on THT Lurekselta tommonen lapa-malli.
niitäkin on. Se on 7 senttinen. Varmaan ahvenen kuhan mieleen. Tirri on tossa. On hienoja värejä. Tossa on vähän tommonen hailakka ahven. Ja herkkä pyrstö. Vähän läpikuultava. Kannattaa ottaa huomioon. Sitten on PX Prorexin jikityyppejä. Eli Daiwa Prorexin. Siinä on tuo 10,5 senttinen. Herkkä uinti. Rauhallisella uitolla. Nyt tässä keväälläkin niin pelannut. Ja siinä on pienempi malli. 7,5 senttinen. Sitten on Rapalan Crushity-mallituudet. Eli siellä on Kickman, on tuollainen 20 senttinen Kickman ja sitten 10 senttisenä sama mielenkiintoinen hyväkuminen jiki. Ja sitten on vielä tuommoinen pieni versio ahvenelle. Ja sitten on Major-mallista on 2 tyypillistä mallia. Toi pienempi on ahvenelle ja Major-mallin isompi on ihan varmasti kuhal mieleen. Miksei isomman ahvenenkin. Sitten on tämmönen kuin Devon Lurexen eli Devil Baitsin jiki. Siellä on jännä tommonen ohjuri tuolla takana. Et ootan kyllä varmasti kuhan kalastukselta paljon tältä jikiltä. No sitten onkaan enää esittelyssä Yasun ihan uutuudet, mitkä ei lehteen vielä ehtinyt, mutta tossa on isompi malli. Ja näissä on hienoa, kun tässä on integroitu tää jikipää. Tykkään kovasti. Tossa on isompi malli ja tässä on sitten pienempi malli. Et siinä on uutuuksia ja vähän niin kuin kuvailtu enemmän tätä. Ja nämä jikit-mallit oli nimenomaan niin kuin ihan kelauitolla uitettavia jikejä. Katsotaan vielä, esittelen teille nämä passiivi. No niin, esittely jatkuu ja vielä tuohon perään, vielä kunkin 2 tipsyä esittelen. Eli tuossa on isompi malli, tuommoinen hieno uritus, tosi pehmeä kuminen ja sitten pienempi uritus. Niin nämä on vielä ihan kelauitojikejä. Mutta sitten mennään ihan passiiviuinijikeihin, mihin tehdään vavalla uittoa. Niin mielestäni rapujikit kuuluu siihen. Ja samoin kaikki tuommoiset hybridijikit ja hyvin pienet lapiopyrstöt, mihin pitää saada elävyyttä vielä. Ja lähdetäänpäs tästä kunkista liikkeelle. Tossa on 2 hyvin elävän olosta rapujikiä. Ja nämä kannattaa kyllä kokeilla. Ja näistä tulee sitten tulosta, kun kuullaan jatkossa, mutta hyvin eläviä vedessä. Sitten löytyy 2 tuommoista Mosquito-sarjan jikiä. Tuossa on vähän pisempi, vähän reilu 10 senttinen, ton näköinen piikkihäntä, hieno piikkihäntä ja tuossa tommonen hyvin luomu, pienempi Mosquito. Ja nämä on kunkia myöskin. Sitten on Pacemakeri, on vähän reilu 12 senttinen haarapyrstöinen malli. Aina varmaa kauraa tuolla, varsinkin kuhamaailmassa. Sitten löytyy 2 pientä Fish ja Kitty. Siinä on tommonen pienessä jikissä haarapyrstö ja uskon, että ahvenkoneena talvella jo näytti värinsä. Samoin sitten tosta toi kalajikimalli. Nämä on pieniä, 5 senttiä vähän yli. Sitten löytyy tämmönen kuin kuorepeits ja siellä on 15 senttinen malli. Erittäin elastinen ja elävä jiki ja hienoja värejä. Sitten löytyy 13 senttinen malli tästä haarapyrstösestä ja löytyy 11 senttinen ja vielä 9 senttinen, ihan ahven koko. On mielenkiintoista kattausta.
Sitten mennään orkaan. Orka ja rutlekseen, eli rutles small fish, niin siellä on tommonen orka-sädi. Tämmönen siis hybridimallin häntä, ja siinä on mielenkiintoinen toi pyrstö. Eli rutleksen orkamalli, uusi. Samoin rapu on uusi, tosi mielenkiintoinen, herkkäuintinen, että rapuja kannattaa ehdottomasti viljellä. Sitten näitä uutuusvärejä on tullut. Tossa on toi hybridimallin, tail-malli orkalta, rutlekselta. Sitten löytyy Jasulta puru, joka pilkillä jo yllätti. Siellä on 3 eri kokoa. Siellä on tommonen pieni haarapyrstö, se on rikattu niin kuin noin. Ja tässä on se hienoa näissä, niin tossa on keskikokoinen, niin siinä on rikattu tuohon pää suoraan, että siinä on jikipää valmiina. Ei tarvitse sitä miettiä. Ja tässä on isoin malli. Kuhalle on hyvä. Pilkilläkin pelannut. Sitten viime vuoden kova tykki uutuus, mikä tuli, niin on eväpaitsit. Eli siinä on 10-senttinen, hyvin herkkä jiki, pyrstö elää todella paljon. Ja tää on 8-senttinen ja se on ahvenelle todennäköisesti todella hyvä. Ja sitten 10-senttisenä heittokoneena on eväpaitsin uutuus. Ja ravuilla jatketaan. Illeksillä on myöskin rapujikejä. Nämä on kans ihan omanlaisiansa. Hiukan kovempi toi jikin materiaali, mutta kokeilin uintia, niin pelaa kyllä. Sitten tirriä esiteltiin lapiopyrstönä ja tässä on nyt hieno sitten tämmönen ihan kuolleen uitojiki, jolle annetaan elävyyttä uittamalla vavalla. Ja Crushity-malleja riittää Rapalalta. Suomessa on tommonen rapujiki-malli Crushityltä. Mielenkiintoinen. Nämä on tosi eläviä nämä Crushityn uutuudet. Samoin kuin tämä netjiki, eli tämä tämmönen patukka. Niin yllättävää kyllä, kala kiinnostuu näihinkin. Ja sitten freeloader on Rapalalta. Kannattaa kokeilla. On aralla syönnillä kyllä varmasti kova. Stickman. Siinä on eri kokoja. Tuossa on sellainen peruskoko. Niin 10-senttinen. Ja siinä on jännä toi lapa tuolla näin päin. Hyvin herkkä uintinen. Sitten pienvalmistajalta vielä on hieno THT Lurekselta. On tommonen Vertsu-mallinen 7-senttinen. Samaan sarjaan kuuluu nämä ököt. Sitten kun araks menee ahveneen syönti, niin näillä uitetaan näitä ikejä. Eli niin kuin huomaatte, niin on kyllä huima kattaus. Ainakin 50 erilaista kokoa ja malleja on vajaa 50, että kyllä tässä on niin kuin heitettävää. Mutta hei, kireitä siimoja teille. Ja jos ette ole Juhan kalavinkkejä vielä ottanut hallintaan, niin käykää painaa alhaalta linkkiä. Ei muuta kuin palataan videoiden parissa. Ja näistä sitten loppuraporttia, että miten kävi, mitkä 10 suosikkia nousi mun listoilla. Nyt voi sanoa jo, että aika komeata kalaa on koekalastus-testivärkeillä tullut ja raporttia tuolta, mutta me palataan. Moro!